Charlottenburgin kävelykatu koostuu tavarataloista, halpahalleista, trendeistä ja pikaruokaloiden kiireisistä ihmisistä. Alennusrysäys on alkanut. Turkiksille, ulstereille, nahkatakeille, toppiksille ja pusakoille löytyvät omat kulutuksen temppelinsä. Bratwurstit kypsyvät grillissä. Riutunut äiti lykkii pyörätuolilla raajatonta aikuispoikaansa. Alttemuseon käytävillä seisovat antiikin raajarikot. Käy kaljalla ja kusella Karstadin tavaratalossa. Kattilat, keittiöveitsit ja kuteet ovat minulle liian kalliita. Maankiertäjä on sijannut vuoteensa kadulle ja käynyt. Koiran juomakuppi on tyhjä. Lapset ratsastavat koneilla. Mustakaapuinen nainen rukoilee jumalansa nimeen almuja. Ohikulkijat ja ostokset lipuvat onnellisina ohitse. Ihminen kruunaa arvokkuutensa ostovoimansa luomalla tenholla. Poistun ostoskadulta kuulokkeet ja 5 tarjouslevyä hurskaampanaan.